Esko tässä matkalla velodromille. Moi. Sunnuntaina ajettiin rundi Helsinki. Se on kuntoajo, joka jatkaa Tour de Helsingin ja Helsinki Velotourin perinteitä. Tarjolla oli kaksi lähtöä, joko 100 mailia, eli noin 160, tai 100 kilometriä. Hyvä kundit, hyvä kimmat! Moi! Markku Korhonen, Lulla Biekka järjestää siis rundi Helsingin, niin pitkä lähti, eli 100 mailia lähti äsken ja 100 kilometriä lähtö on kohta edessä. Mitkä sulla on fiilikset nyt tästä? Oikein hyvä. Me saatiin yhteensä noin 300 kuskia, joka ainahan enemmän mahtuisi mukaan ja ei me tietenkään siihen tyytyväisiä vielä olla, mutta starttina se oli ihan hyvä, eli päästiin niin kääntää suunta. Vuosi sitten oli Velotour viimeistä kertaa ja siellä oli vajaa 250 ajajaa, joten niin selvästi on korona tohitettu ja mennään taas kohti normaalia elämää. Ja kuten sanottu, niin tämä on startti. Me ollaan tässä keräämässä tietoa. Tän jälkeen me ollaan tehty tämä yhden kerran. Ymmärretään, mitä se vaatii. Ja voidaan ruveta miettimään, miten sitä parannetaan ja lähdetään kohti isompia lukemia ja niitä tavoitteita, mitä me ollaan todellisuudessa asennettu. Pitkä rundi siis lähti jo aiemmin. Tässä lähtee lyhyempi rundi. Tähän lyhyempään rundiin osallistui enimmäkseen pyöräilijöitä, jotka halusivat reipasta sunnuntailiikuntaa ja mukavaa tunnelmaa. Ne kilpailuhenkiset olivat näköjään jokseenkin kaikki tuolla pidemmällä rundilla. Tämän 100 kilometrin matkan osanottajille olikin tarjolla leppoisat 20 ja 25 kilometritunnissa keskinopeusryhmät. Tämä kivikaupunki Espoon Leppävaaraan saakka ajettiin tasavauhtista saattoajoa etuauton perässä 2:5. Liikenteenohjaus ja risteysten valvonta oli hiukan ohuella miehityksellä ja enimmäkseen ajettiinkin liikennevalojen ollessa käytössä, eli punaisissa pysähdeltiin sekä tässä saattoajossa, mutta kyllä ainakin meidän ryhmä myös tuolla sitten kuuliaisesti myös saattojen jälkeen. Millaisia ajojen vauhtisuunnitelmia on päivällä? Me mennään lähtee vähän jutkittelemaan, mutta minä menen 2:5. Mennään aika lailla rauhakseen ja semmoisella vanhalla varsinaissuomalaisella viisaudella, että kaikki tauot pidetään, kaikki eväät syödään. No niin, hyvä. Etuauto napsuu vauhtia lisää, täällä pitää painaa jarrua. Juu, eli tässä Leppävaaran urheilupuiston kohdalla niin etuauto pysäytti hetkeksi ja kerrattiin vielä, että etuauto ajaa 2:5 ja jos sitä kovempaa haluaa ajaa, niin lähtee sitten etuauton edelle. Ja tässä oli ehkä parisenkymmentä, mitä mä katsoin taaksepäin, niin jotka lähti ajamaan omaa vauhtia. Ja aika nopeasti, ihan pari kilometriä vaan, niin tämä meidän NS-kärkiryhmä, se kutistui 7 ajajaan. Jokseenkin sitten samalla porukalla jatkettiinkin valtaosan tätä reittiä. Alkumatkan tämä reitti kulki noin 55 ensimmäistä kilometriä Tour de Helsingistä ja Helsingin Velotourista tuttuja teitä. Espoon Bembölein ensin ja siitä sitten niin kuin tässä käännytään kohti Velskolan mäkistä pätkää. Ja siitä sitten kohti Nurmijärveä ja siellä sitten pitkän rundin ja lyhyen rundin reitit eriytyy keskenään. Nurmijärveltä pitkä rundi jatko Tour de Helsingin reittiä Jokelaan ja ulotti sieltä vielä sitten matkansa Pornaisiin. Teidän pienen lisälenkin siihen, mitä Tour de Helsinki
aikanaan teki. Pornaisista sitten Nikkilään ja vanhalle tutulle baanalle. Mutta paljon on semmoisia polkuja, tai sellaisia teitä, mitä enemmän maantiepyöräilleet näillä kulmilla, niin on tottunut ajamaan oikein hyvää baanaa. Ja tämä meidän lyhyt rundi kääntyi Nurmijärveltä kohti etelää, tai sanotaan siis kaakkoa, ja siitä Nurmijärveltä Palojoelle. Ja Palojoella sitten oli edessä semmoinen melkoinen mäki poljettavaksi, ja siitä sitten Lahelaan ja Kuusijärven kulmilta kohti Viikkiä ja Velodromia. Eli se Kuusijärveltä eteenpäin, niin se oli sitten taas tuttua reittiä. Tässä ollaan Palojoen kulmilla, tullaan just Palojoen tielle, käännytään vasemmalle. Ja no toi letka pysähtyy, kun vasemmalta tulee auto. Eivät huomaa, että se on itse asiassa kääntyvä auto, ja ohitan sitten kaarteen ulkokautta. Ja ehkä sitten saan vähän paremman vauhdin, ja sitten kun sinne tuli Palojoen tien se iso mäki, niin porukka ei sitten seurannut, ja mä päätin, että ajan nyt omaa vauhtia sitten loppuun saakka. No, hypätäs tässä niin kuin ihan viimeisille sadoille metreille. Ollaan siis Helsingissä, parisataa metriä, pari mutkaa, ja ollaan tämän risteyksen jälkeen Velodromilla. Tämä ei ollut kaikille ihan selkeä, että mistä sinne mennään, mutta tosiaan tämä niin sanottu takaportti, joka varsinkin märkänä ollessansa vaatii pientä huolellisuutta, koska tullaan asfaltilta radalle, joka saattaa olla liukassa. Nyt ei onneksi ollut. Mutta niin kuin näyttää siis Olympia Velodromini, näitä kaarteita kun ajaa, niin se on aina yhtä sykähdyttävää, tosi mahtava fiilis, ja vauhti tuntuu kovalta, ja historiallinen paikka, ja kaarteiden fiilis vielä kertaa vauhdin tuntua. Pitkä rundin kärki oli tullut maaliin jokunen tovi aiemmin, ja tässä kun sitten pääsin pysähtymään, siinä oli kuuluttajallisesti sopiva tovi haastatella. Mikä mies se sieltä oikein maali saapui? Noin, 100 kilometriä tällä kertaa. Mahtava reitti oli ja hieno keli ja kivat kaverit siinä, mutta niin hyvät taukopaikat, että ne halusi jäädä sinne. Tuumasin, että mä tuun nyt maalle. Aivan. Lähditkö jo Leppävaarassa ennen etuautoa vai niin? Että on nimittäin ihan 2-5 ajalla. Leppävaarassa meitä oli ehkä parikymmentä, jotka tuumasi, että etuauto pysähtyi, että jos haluatte omaa vauhtia, niin lähdettiin sitten. Ja sitten siellä oli semmoinen 7 hengen kaveriporukka. Kyllä vaan. Missä vaiheessa ne muut sitten tippu kyynistä? Ne ei ehkä tuntenut sitä Palojoen mäkeä, vaikka mä varoittelin, niin sitten ne halusivat ottaa sen rauhallisesti. Ja mä tuumasin, että nyt puhuttiin jo, että ei tää porukka lenkki, että jos joku haluaa mennä reippaammin, niin menee. Kyllä ne kohta tulee. Eli muutama minuutin on päästä nähdä sitten seuraava. Loistavaa. Kiitoksia kovasti. Kiitos järjestelyistä. Hyvä kisa. Tai kuntoa. Hyvä! Yeah! Hyvä satku, jätkät! No mites CCH veti 3-5, niinkö? Ei ollut kovin vilkuisen päivän. Hei, toi sun paidan lullaviekka on tuttu teksti. Te olette järjestänyt jotain muutakin, mutta mä en muista mitä. Mitä te oikein teette? Mikä on lullaviekka? Meidän putikin nimi on Lullaviekka Gravel. Ja sieltä soran puolelta me tullaan. Siis ihan niin kuin meistä huomattava osa, tai on 3 henkilöä, niin 2-3 niin on ihan niin kuin sorateiden varresta kotoisin. Minä olen niistä toinen. Eli me ollaan niin kuin sieluutamme graveljätkiä, mutta kyllä se nyt asfalttikin maistuu luonnollisesti, että tätä rundiakaan muuten järjestettäisiin. Lullaviekka, se on hankala sana, se on itse saamen kieltä, tarkoittaa myöntipuuta. Ja se kuvaa sitä meidän toista tapahtumaa, joka oli meidän alkuperäinen. Eli meidän lullaviekkamme on Hanko Nuorgam Gravel-ajo, eli 8 päivää ja joka päivä 200 kilsaa ja siitä 2/3 soralla. Aivan mahtava trippi ja mahtava kokemus. Ja me järjestetään se kesällä 2023 seuraavan kerran. Itse asiassa aloitetaan ilmoittautumisten vastaanotto tässä about viikon sisällä. Mistä sen löytää sitten? Se löytyy osoitteesta www.lullebiekka.fi, ja jos on vaikea oivaltaa se sana, niin tossa se lukee. Eli siinä on B niin kuin Bambi ja 2 G:tä.
se on Pohjois-Saamea ja tarkoittaa tosiaan myötä tuulta. No, toivotan niin kuin lullebiekkaa sekä tälle tapahtumalle että gravelille sitten. Kiva, kiitti. Tämä video tuli tehtyä nyt sitten kaupallisessa yhteistyössä, eli järkkärit pyysi mua jakamaan tietoa tapahtumasta somessa, ja mä pääsin ajamaan tapahtuman maksutta. Kiitos järjestäjille, mutta kiitos myös kaikille ajokumppaneille.